Päivä numero 2 ja kenkien haku. Uudet mokkapläkät pitää saada. Urban Outfitters. No hei, Urbani. Mietin nyt vähän. Eikö tää niinku meidän mesta oo? Ei. Mitä? Ei tunnu olevan. Ei oo kenkiä siellä. Hei, sukkakauppa siinä on. Joo, ei. Tolla kaverilla on kengät. Nappaa jalasta. Ei, se on pulta. Mikä niissä sun kengissä on vikana? Nää on niinku vähän niinku ajokenkänmoiset. Joskus ostettu varmaan 10 vuotta sitten ja käytetty aina niinku kerran vuodessa viikonloppuna, niin en mä tiedä puuttuuko niistä sisään ajo. Mutta ei jaksa odottaa, pitäisi olla sievit, mutta kun ei Eetu antanut mun tulla sievillä tänne, niin pitäisi olla sievit. Mennään kattoo. Joo, katsellaan, se on hyvä. Mä oon hyvä katsomaan kyllä. Kenkulia. Epäilen. Mä ajan näillä sitten, jos ei mitään muuta. Ikinä lähde enää mihinkään ilman sieviä. Joo. Erikoisessa paikkaa on. Ahdin, se ottaa veron suoraan renkaalta, pyörältä. Sytyttää kummin palamaan. Hetkinen. Hei! Onpas tuttu. Onko tää... Kato, eipä se oo. Menin sanoa, että onko... Kojetronikki-malli, mutta mitenköhän sitä sit... Mikähän... Onko se kaasut? Jaa, kato, hei! Tiedätkö mitä? Mulla on muuten Rinteris. Nää on sen koppaasen niin... Niin on. Mulla on siinä pitkän valojen Tämä, rikki, omasta. Ei pysy päällä. Onko sekin rikki? Ei. Se on rekkarissa kaikki. Se on kilvissä kanssa. Nytkö löytyy? Konverset. Mikä? Konverset? Mukaan menkää etukaskeksi, mä en tuu mukaan. Miksi et tuu mukaan? Miksi Tero tullut niinku mukaan? Tiedätkö sä yhtään mikä homma? Tero itse asiassa sille kyllä sopisi. Siis nää on... Mä tykkään tästä vähän korkeasta. Elikkä tää. Nämähän ei oo kai oikein hyvät jalkahdet, ne on tunnettuja siitä. No niin, Yes. Mitä? No niin, nyt. Niin tämä. Yes, se on tässä. On mesta, moro. Tultiin vaan ostelemaan kenkiä. Salomonit on täällä. Viisi, jos sulla olisi tällaiset jalassa. Aika hienot. Ei sun saisi kiinni. Ei välttämättä ei saisi kiinni niin helposti. Pemarilla ei ole lähtenyt oikein, se on ollut vähän niinku lähtemättä. Se on ollut todellakin lähtemättä näillä kengillä. Nämä on muuten ihan hyvät ja siistit kengät, mutta ei näitä ole niinku kävelemiseen tarkoitettu. Jos istua pitää, niin sitten nämä on ihan jees pitää jalassa. Joo, eiköhän täältä löydy ja annetaan vanhat vaihdos. Tässä on hinta. Onko? Joo, tää on tää ihmelaukku, mitä muija käyttää. 100. Joo, nää maksaa Suomessakin. Joo. Tuolla se pitää olla jostain syystä, ei missään muualla pysy lasten ruokatarvikkeet kuin tällaisessa. Joo. Sitten ei parane kyseenalaistaa siitä asiaa. Joo, se äskeinen paikka vissiin ei ollut ihan meille ja me tultiin sitten vähän niinku toiseen paikkaan ja tämä... Tässä oli, joo, niin surfilautoja oli siinä. Se on kyllä hyvä. Täällä on vähän niinku... Siinä on keittiö, oli tossa. Tuo ennemminkin oli keittiö, ne leipo pullaa siellä. Sitä olisi voinut saada simpakkaa pullan päälle, jos olisi oikein pyytänyt nätisti. Tää oli naisten kenkiä vähän niinku enemmältäkin ja se ei ole auki edes. Ei varmaan Puolasta löydy kenkää. Tulee kusi sitten tuolta allista tästä isosta putkesta, että tiedät. 55 000 käy kuselleen tuosta lento. Onko näin? Eiks nää? Aika kusi ottaa. Joo, mä ihmettelin, kun ei kukaan ole uimassa. Mä tiedän miksei oo. Joo, eipä tullut kenkiä, mutta minäpä tuli. Arvaa mitä? No se on sitten keskikorpi tuo saatana lukemassa kirjaa rannalla. Keskikorpi! Ajamaha!
Sitten tärkeimmät asiat, piippupaikat ynnä muut. Joo. Helvetin hikikin jo. Helvetin hiki on. Tultiin kävellä, vaikka ei pitänyt kävellä taaskaan. Mutta ei se mitään. Nyt on totuttu jo siihenkin hommaan. Melkein uusilla kenguilla. Joo. Todettiin, että ajetaan vanhat sisälle ja katsotaan sitten, se on huomisen hommia. Sen verran kiristää tuota etureikkaa, että mä luulen, että me lähdetään maratonille ensi keväänä. Kato, muutama ratsuni tuotu siihen näytille. Muutama ratsuni ja mitsuja siinä. Siinä olisi Roverille muuten paikka, ei ne kysellyt sitten, että mihinkä Roveri jäi. Ei ne sattunut vain kysymään, se on meillä tallis. Tallis, joo. Hei! Arvaa mikä on rivis. 600 viude. Hei! Muu. Multipla. Oh. On peli yli kylien. Oh, Budmatimi on samaa mieltä. On yli kylien peli tämä. Siinä on... Häh? 1.6 turbo. 7 tonnin peli. Rivistä! Tero! Olen rakastunut. Onko siinä katsastus ja vakuutus pois? Niinpä. Se on muuten... P ja OC. Niin ja... Lähtikö ne Budmatimi? Ne oli kärpällä tästä. Ne yritti sitä tätä himootti. Sen näki niistä. Näikö niitten naamat? Näin. Oli ottavas peli. No niin, no seuraavan. No se on niitten peli paremmin tuo. Ottakaa vain se siitä, me otetaan tuon multipla. Jollakin sitä kotiin päästä. Tsekkaas tuo valkoinen nokka näkyy tänne. Valkoinen nokka näkyy tänne. Siellä on oranssi Wartburg ja sitten Fiat, jonka 127 vai 133. Tossa olisi noita, mutta ei paljon kiinnostele. Mitä oli? Mitä? Juoksi! Op. Kato mitä koppia. Hei, hetkinen. Nämä on täällä. Moro! Jätkällä muutama jokkiskoppa siinä, hyvä aihio. Muutama uusi hytti siinä. Oot vähän lähtenyt kanssa. Huijaa. Koska on viimeksi nähty Suomesta kuntoisia, tsekkaas tämä. No ei hetken aikaa, jos ikinä. Siinä on 8 hyttiä. Mitä? Tää on se... Onko se jalaton? Ei, kädetön. Hei se! Joo, mäkin seuraan sitä IG:ssä. On muuten, ajaa muuten jalattomaksi, kädettömäksi hyvin. Joo. Mitäs speksailit siellä? Siinä on omistajakin. Onko? Ei omalla moottorilla. Tsekkaas tämän. Mikä moottori? Onko 4 afella? Tsekkaa. On. Pistä vähän kameran puolelle. On. Hyviä jokkispelejä. Suomessa tää jokkista näillä lujaa. Keuli 1, 2, 3. Mikäs siellä? Is it your car? Now our Steam. Here we have 1.6 E-Tech from Honda. Honda, yeah. Joo. That's good. Can you open the roof? I guess. On peli. Tämä on muuten peli. Kääntyvät takapyörät. Niin... Sieltä... Ei, se on lukittu. Ei, se on lukittu vain. Se on tehty, tiedätkö nuon ja pantu lukkoon vain. Saishan sen kääntymään, jos haluaisi. Tämmöisen muuten jokkikseen on oikeesti tosi hyvä, kun se kääntyy takapääkin. Siinä muuten vähän kehitys. Joo, ei mitään hommaa, ok, lyppellikin vaan. On näitä. So they drive some kind of a track cup with these cars? With hill racing. Hill racing? Hill racing. Oh, nice. Joo, tietenkin. Only in Poland or? Only in Poland. Okay. Totta kai. You a driver? Not yet. Not yet. You own one of these? But in 2 years I drive in first Maluch to drift. Will drift. This car? Yes, awesome. So you call this Maluch? Maluch. Onko se kuullut Maluch? Because it's a Mikä? tiny car. Tiny car. Tiny car is Maluch. Okei. Have you heard about this Maluch? Ei mitään Se hajua. on joku Fiat Maluch ja mä en vaan tiedä, mutta ei ole Maluchilla vielä. Meillä puhutaan vain, että se on hyvä hytti. Jokkikseen. Niin. Ei Voi muuta. kiitos näin, jos sinne menee. Joo. Sanoppa.
kun jonotatte. Mesta on hieno. Näin se on. Nyt sitä vettä. Joo, nyt se ottaa. Arvaa mitä tuo on, tuo homma. Vitun aikaista myös väämistä. Päivää. Mukki on lähtenyt simpakkakauppaan, joo. Ei uskaltanut olla lähtemättä. Oczywiście zaczynamy od kwalifikacji na starcie. Mamy już gotowego pierwszego zawodnika. Jest to reprezentacja. Pian alkaa pölökkö juoksemaan. Zaczynamy, to jest Drift Masters. Inicjacja od razu w pierwszej zonie wygląda proszę bardzo głęboko i zaliczony drugi trik, także teraz 5 za moment są na górę 6 km jest tam samym co numer 1. Oli vähän turhaan hyvä, joo. Kylmä, niin saatiin vähän palttoota päälle, vai mitä Tero? Joo, kylmä yllätti. Yes. On hyvä, se on kuin 100. Anna pölkön juosta.
Joo, tiedit meni. Hei! Piotr Paisek! You have to go to racetrack! Paisekin myy pizzaa, mitä tehdään? Pietari. Jollakin se ajaa meidän pitää rahoittaa. Miten se eilinen meni? Ok. Joo. Oli paljon hyvääkin. Toivotahan yhtä asiaa, mitä on toivot Kalle voittaa aina. Pärjäs suomalaiset hyvin ja Heinonen pokkaas sieltä mitallin. Ihan sama mikä väri, eikö? Kyllä. Ja Rintasillakin sinne taisi olla mahdollisuudet. Kyllä. Kyllä. Ja kaikki, jotka on jatkossa, niin menis hyvin, eikä tulisi mitään tekniikkavorheita ynnä muut. Sitä toivotaan. Mitään muuta paljon tässä voi toivoa. Sprinttereitä ihmeteltiin tuossa vähän ennemmin kuin ei poliisilla. Normaalistihan tollanen kopa vähän ruostuukin, mutta tää on lisännyt siihen pikkusen jotakin muuta, ettei se ruostu. Mikä homma? Mellakkavarustus. Mellakkavarustus siinä on ja muuta selitystä sille ruostumattomuudelle ei keksitä. Ei te tiedätte paremmin. Nehän suositaan vaan julkisia kulkuneuvoja. Sä oot tottunut käyttää näitä paljon. Hetkinen, mihinkä kuule mene? Joo. Kyllä vielä pääsee, vielä kerkiä. Muistatko Juha, kun meinattiin joskus tehdä bisnes näistä vippipusseista? Muistan. Näitä oli halvalla myynnissä. Näitä oli vähän halvalla myynnissä ja numerot täsmäs silloin kun 9700. Niin. Joo. Vippimalli. Me luultiin, että ne oli jotain ihan muuta. Kunnes kuvattu. Juttelin sen Nyholmin kanssa puhelimessa. Se sanoi, että joo, täällä on niitä 9700 vippejä. Ja se sanoi hinnan 4000 €. Vuosi on ollut 2016. Että nyt jumalauta. Nyt mennään hakemaan kaikki mitä siellä on. Niitä oli monta. Oli monta, joo. Ja se pisti sähköpostiin kuvia. Ja pikkusen tuli aasinaurua sitten, kun me nähtiin. Ja nyt driftingipussi tehdään. Joo. Tällaisesta olisi ollut aika näppärä kyllä tehdä. On tässäkin hyvää puolta. Siis paljon hyvää tässäkin on, joo. On. Ei tarvitse siivota lattiaa paljon. Ei, joo. Olisin tänne niitä autoja mennyt perä auki ja törähytellä sisään. Haitarin kohtahan ei olisi kannattanut autoa laittaa, se olisi vähän ollut... Niinku keittiön paikka siinä. Joka mies luokkaa. Menee seinään. Eetu, meneekö seinään? Menee seinään. Viesekki ja sitten siellä on tämä Markov ja mikä se sukunimi nyt olikaan? Sakuri. Joo, Sakuri joo, kun ei ole muutaman kertaa tullut. Sakurin Marko, joo. Ja sitten roverilla kotiin. Joo. Wygląda to po prostu niesamowite.
mulla varmaan, kun ne tietää, että mä oon huonoja siivoamaan. Onko sulla jotakin sanoja? On hiljaa kuin hauki. Hiina ja Sä käy määräänsä hiljempaa pystyy olla. Sen jälkeen kun hetken aikaa kuvannut puhelimella tai kameralla ollut itse niinku pain videon toisella puolella, niin sitten on vaikea tätä puhua kameralla. Lasit päähän. Roverilla vois ottaa lähdet tuonne niin kotopuolen päälle. Se sä nukut siellä ihan täysin. Nukut varmasti. Roverissa. Se hajuhunkin tottuu. Hei. Pitää kattoo ettei keskikorpi on... Onko se tuo rannalla vi? Onko se sit? Mitä? Niin, mörköpöhönä. Mörköpöhönäkö se on? Mietittiin sitä kolmatta vaihtoehtoa. Siihen mä lähen. Se ei oo hyvä homma. Ai. Ei, juokaa vittu autos sitten jos juotte. Ottakaa kössyä vissyllä ja mä painan tuohon Roverilla niinku miehet. Se pölkky ei oo, lopeta juoksemista ennen Tallinnaa, saatana. Niin, pysähdytäänkö sieltä johonkin yökerhoon? Joo. Olivat muuten sulkeneet koko tämän tien kadun tästä, mikä tämä silta lyöty kiinni tähän, että täältä pääsee ihmiset lähtemään. Oli muutama ihminenkin oli. Ja me ollaan nyt etupäässä siis. Joo, ollaan etupäässä. Lähdettiin niin sanottuun etupeltoon. Mitä nyt? Ei mitään. Mitä mielessä? Ei mikään. Ollaan. Mennään vielä Roveritallista. Mennään, joo. Pitikö sun tänne ylösasti kiinni? Oho. Joo. Painoiko se jotakin? Joo. Joo, hyvä. Vähän hyviä. Joo. On Roverille vettä, jos on janonen. Onko meillä epäilyksiä, että se Roveri olisi janonen? Hei, onko se kupea tossa nyt? Mikä oli ennemmin siellä lähellä tolppaa? Oh, joo. Se heittää vähän tollasta settiä, että se vaihtaa paikkaa. Mä olen. Lähtee just saatana Putininkaan läpi. Ei. Nää on niinku vasta tähän pihaan. On tähän jättää. Mitäs? Nyt on sunnuntai. Mitäs kello on? Paikallista aikaa. Onko kuullut? Joo, lähdetään englantilaisella Roverilla syöttämään Suomia kohden. Ja koitetaan nyt ensin aina päästä pala kerrallaan. Riika Nessolle ensin. Joo. Siitä sitten. Tästä kyllä voimaa. Niin. Tämä. Juotaan kallenaan. No. Tämä. Mitä? Kuuli se kalaharukset vielä. Kuule. Siis ei. Voi vittu! Niin, sitä mä vähän pelkäsinkin. Se on todella valmiina tuo nokka lähtöön. Pitääkö tarkistaa nyt ensin? Eihän sinne pääse, kun... Mä pääseekö nykyään? Nappaa nämä vesipullot mun kädestä, niin tipahtaa. Nyt tipahtaa ihan kohta. Joo, kiitos. Mennään Niin, siinä on tällaiset tallit. Mitä teet? Niin mihin sitä nyt Tero meinasit ajaa? Ei kun sä ajoit tähän päälle. Tuon. Uhupalakki sieltä vähän. Lähti. Mä vaan nämä.
Ajetaan Tero ajaa se pihalle sieltä, kato ylväästi. Mitä? Mitä? Tilaappa kanava. Miksi et tilaa? Moi.